Kyllä, hyvää iltaa, ainakin täällä. Somma, Avejus Aleva 5. Mä en uskonut, että noi sanat tulee ikinä siis mun suusta, tai niinku hetkeen, tai mitään. Mut öö, lyhyesti, mä teen nyt tän shortsin vaan sen takia, että ne, jotka on huolestuneita, jotka vielä välittää, niin ei mitään hätää. En ole kuollut mihinkään vielä. Tai ainakaan tule kuolemaan hetkeen, ainakin uskon näin. Mutta mä halusin vaan semmoista ilmoitusta päivittää, että muistatte vissiin tämän tarinan, mikä mulla oli jäänyt ihan vitun pitkään jäihin, eli eskaloitunut projekti. No, nyt tätä heti kun mä oon kuvannut ja vähän ehkä muuttanut, niin mä ajattelin, että kyllä, voisi aloittaa kirjoittaa remakeä. Mut tää on myös, mä oon rikkonut monia lupauksia, pettänyt monia lupauksia. Erityisesti anteeksi sulle, joka lähetti mulle Gmailiin ihan vitusti niitä tarinoita, Borraskaa ja mitä muitakin. Mä oon pahoillani. Mut ne on mulla vielä tuolla jossain tallessa. I guess. Mutta kyllä, halusin ilmoittaa sen, että olen osittain back, mutta siitä mä ehkä joskus tein erikseen videon. Ja I fell off, mutta no, taas iski uusi kipinä kirjoittaa jotain, joten ajattelin, että teen remakein ja vitusti paremman tarinasta tai tarinasarjasta kuin eskaloitunut projekti. Ja kyllä se tulee eri nimellä, koska vittu siinä on mitään järkeä. Mä oon saanut vähän eri näkökulmia ja eri mitä vittuja nää nyt on. Anteeksi kiroilu. No, perspektiiviä ja ideoita. Joten ehkä joku päivä tässä menee vielä hetki, koska siitä tulee aika pitkä. Koska hyvät tarinat on pitkiä, mutta harvemmin mitenkään lyhyitä ja ytimekkäitä. Mutta on ne, jotkut niistäkin ihan hyviä. Anyway, jos ootte paikalla, niin stay tuned. See